Luottamus ja turvallisuus ovat elämän perustarpeita. Älykäs videovalvonta lisää turvallisuutta ja tuo arvokasta informaatiota käyttäjille ja koko yhteiskunnalle. Muuttuvassa maailmassa me tarjoamme teknologiaa, johon voit luottaa. Suomalainen Hellström Security suunnittelee ja toteuttaa IP-teknologiaan perustuvia videovalvontajärjestelmiä sekä valvontajärjestelmien hallinta- ja ylläpitopalveluita. Ruotsalainen Axis Communications valmistaa videovalvontatuotteita, jotka parantavat turvallisuutta ja liiketoiminnan suorituskykyä. Axis on maailman johtava toimija omalla alallaan. Meillä oli 40 motonetavarataloa Suomessa ja meillä on tosi tärkeää, että se kamerakumppanuus toimii. Meillä oli 2200 valvontakameraa koko aika toiminnassa ja niillä pyritään ennaltaehkäisyyn. Axis on meille merkkinä tosi toimiva ja hyvä. Niissä on pitkät takuut kameroissa ja takuupalautukset ja huollot toimii tosi hyvin. Ja Axiksen tuotteet on laadukkaita ja yhteistyö Hellströmin kanssa sujuu tosi hyvin ja saadaan nopeasti tavaraa silloin kun sitä tarvitaan ja homma toimii niin kuin sen pitääkin. Opimme kokemusten mukaan. Teknologia on etu ja huippuosaaminen on sen edellytys. Kuuntelemme asiakkaitamme ja kehitämme palvelujamme, jotta voimme tarjota ammattitaitoa parhaalla kalustolla. Meidän yhtiön vesivoimalaitos sijaitsee syrjäseudulla, jossa tarvitaan erityisesti koko ajan jatkuvaa 24/7 valvontaa. Kameravalvonnan ensimmäinen periaate oli, että me saadaan valvonta poikkeusolosuhteita varten. Ensin liitettiin turvaluukut, alettiin käyttämään 360 kameroita. Huomattiin, että okei, tästähän on hirveästi hyötyä prosessissa. Sitten henkilöturvallisuudessa. Käytännössä meillä tällä hetkellä ei ole oikeastaan laitoksella kohtaa, jota ei enää kamera valvota. Meille erityisen tärkeää on se, että järjestelmät toimii. Ja tässä asiassa nimenomaan Jyrkin palvelu on ihan ehdottomasti parasta. Axiksen kameroiden ja Milestone-ohjelmiston ansiosta meillä on koko ajan käytettävissä maailman parasta teknologiaa, osaamista, jota me nyt voidaan hyödyntää hyvin täällä meidän maakunnassa. Työskentelemme kovasti saavuttaaksemme asiakkaiden luottamuksen. Siksi uskomme avoimuuteen. Jaamme kokemuksia ja asiantuntemusta, jotta voimme ratkaista ongelmat yhdessä. Pitkäaikaiset kumppanuudet antavat aina parhaan lopputuloksen. Pohjois-Karjalan osuuskaupalla on hotelleja, huoltoasemia ja kauppoja ympäri Pohjois-Karjalaa. Meillä videovalvontaa käytetään asiakasturvallisuuden varmistamiseksi sekä estämään rikoksia ja häiriökäyttäytymistä. Käytimme Hellströmin palveluita Joensuun toriparkissa ja homma sujuu niin hyvin, että olemme käyttäneet Hellströmin palveluita lähes kaikissa muissakin toimipaikoissa. Vaikka Axis on suuri toimija, he kuuntelevat meitä loppukäyttäjiä oikein hyvin. Kumppanuus Hellströmin ja Axiksen kanssa on erittäin vaivatonta ja helppoa. Kumppanuus perustuu luottamukseen. Luottamus luo turvallisuutta. Turvallisuus luo perustan paremmalle elämälle. Yhdessä haluamme kehittää turvallisempaa ja parempaa maailmaa.